tuonne markkinoilta. Kummallakaan ei rahkoa perkele. On sen verran, että... Siinä sitä on markkinoilla sitten. Ja se on aina joka päivä. Konnanpesparkki meikäläinen. Juolin se on. Niin se on. Minäpä en ota niistä pulttia. Mutta Jarski on päässä. Saa Jarski tämä. Haukkunen. Ilomailta. Ei se on. Onko Jarski huonossa kunnossa? Ei voi päästä enää kapakkaan. Siinä on Rossin maata. Ja meillä keppi. Siinä on otettu tuosta kolmosta kuvaa. Otin. Ja Scaniasta. Joo. Roskuttopiikki kävelee siinä. Entinen variksikaupunki johtaja.